Tässä olisi tämmönen hieno 75 vuosimalli maasiirtohirviö. Yksi uusi eturengas, talven olleet ketjut, tehdaskuormaa ja tehdaskaivuri, paikkahitsaamaton yksilö, ei ole ratkeillut. Laatikosta moottorista ei kuulu pihmeempiä kilinöitä eikä kolinoita. Ainoa suurempi vika lukee tossa noin FORD. Kabiinista löytyy hienosti kääntöpenkit ja tämmönen uudenaikainen monivipuohjaus. Ohjaustehostinkin on alkuperäinen, toimii. Siitä 5 tonnilla hyvä kesäkohta.